Eklund. Immonen. Turella seuraa kultakypärän. Oi, Rinnakkain Tyrväinen maalin edustalla lurittaa siitä ja Laurikainen vetää ovet kiinni. Erik Turell vielä kiekossa. Tämä homma jatkuu. Mikko Kaltevaa puolustaja siis edelleen tällä kaudella ilman maaleja. Viime kaudella kuitenkin runkosarjassa syntyi 9 osumaa. Ja pudotuspeleistä on Kaltevan edellinen osuma 1 maali. Sitten välistä läpi Miles Collins, joka tulee ja tekee tämän ottelun avausmaalin. Ja tekee myöskin uransa ensimmäisen liigamaalin. Hakee kyllä loistavasti pystyyn keskeltä ja viimeistelee taidokkaasti. IFK johtaa 1-0 maalitekijänä Miles Collins. Joo, kyllä pauke siinä Jypin paketti, että ei oikeastaan kukaan mennyt tuohon varakkaaseen päälle, ole aikaa katsoa. Kalteva. IFK tulee kahdesta suunnasta päälle, nopeasti Rooman kautta Hytöselle. Tämä pelaa pystyyn ja siitä lähtee Tomasek. Ja Tsekki hyökkää, tulee pelaa siitä paikan puolustaja Vainiolle, mutta Engren kestää tämän. Nyt liikkui kiekko kyllä erinomaisesti. Kangasniemi. Kuukka tulee keskialueelta vastaan, Kangasniemi ei liikkeelle pääse. Sitten Ratisella hieman vaikeuksia. Siitä Kangasniemi ottaa kiekon. Nämä ovat Kangasniemen paikkoja, laukaus, torjunta! Ja irtokiekossa on Teemu Eronen! Ja IFK johtaa 2-0. Meinasin juuri sanoa, että tuo paikka, missä Kangasniemi pääsee tuohon keskelle liikkumaan, se on se hänen paikkansa. Ja irtokiekossa on Teemu Eronen IFKlle 2-0. Joo, että pakko vaan hehkuu tuota Erosen peliä tällä. Mikko Kuukka. Ja siihen rauhoittaa Kuukka. Lähtee Kuukka liikkeelle, selkeä viive lähtö ja rytmiä hyökkäykseen. Nostaa ovelasti ja nostaa Hytösen läpi ajoon. Engren torjuu tämänkin. Aivan huikea suoritus Mikko Kuukalta. Oli. Mä piti just sanoa, että nyt on hyvä, kun IFK paketti on tosi tiivinä tuo hyökkäyspäässä ottaa vastaan tuolla. Ja nyt niitä osumia JYP tarvitsee. Nättinen. Vielä kääntö viivaan. Siitä Eklund. Nättinen suoraan syötöstä lähtee maali rautoja. Nuoleskelle menee kyllä lujaa, mutta ei ole siitä kohdallaan. Nättinen on siis tehnyt 7 maalia tällä kaudella. Ja nimenomaan tässä 5 viimeisessä ottelussa nämä 7 maalia. Ennen iltaa 5 ottelun pisteputkessa. Kellossa ei kyllä aika JYPille tänään voittoon riitä. Kankaanperä kulmassa. Vielä kiekko JYPille hyökkäysalueella viimeiset sekunnit. Sinne se pomppaa kulmaan. Tomase kääntää ja tämä kamppailu päättyy. Se päättyy IFK 2-0 voittoon. Atte Engrenille tämän kauden 3. nollapeli. Uran 14. nollapeli tänään. Se tulee sellaiseen paikkaan, johon IFK sen tarvitsee. IFK pelaa tänään kieltämättä aika ehjän peli.